18. päivä huhtikuuta 2025. Kristikansa viettää tänään pitkäperjantaita. Uutinen, jonka tuloa olen jo uumoillut, siitä on tihkunut tietoja, on luettavissa tänään Sanomasta. XXL-urheiluliike lopettaa Lappeenrannassa. Tämä on iso menetys Lappeenrannalle ja koko Etelä-Karjalalle. Kysymys on hyvin samasta asiasta, jonka aikanaan Rautakirjan aluepäällikkö meille kertoi. Väestöpohja ei riitä kannattavan liiketoiminnan ylläpitoon. Näin se vain on. Aiemmin on erityisesti puhuttu eteläkarjalaisten kuntien ahdingosta, elinvoimasta, työntövoimasta, vetovoimasta, väestökehityksestä ja kaikesta siitä, mikä mahdollistaa asumisen Etelä-Karjalassa. Kysymys on tosiaan väestökehityksestä. 1980 Etelä-Karjalassa oli vielä 145 000 ihmistä. Nyt tänään 20 000 ihmistä vähemmän. Kehitys on ollut näiltä osin todella hurjaa. Ja tämä kehitys jatkuu. Pääsyynä ei ole poismuutto ja vähäinen maakuntaan muutto, vaan pääsyynä on väestön vanheneminen. Kuolleisuus on huomattavasti isompaa kuin syntyvyys. Siksi eteläkarjalainen rajaseudun väestö vähenee. Se vähenee valtavan nopeasti, kun katsoo aikaikkunaa. Tätä harvoin tullaan ajatelleeksi. Asialla on kuitenkin toinenkin puolensa vääjäämättä, ja se on se, että tällä hetkellä, kun täällä asuu noin 23-24 ihmistä neliökilometrillä, niin se tarkoittaa sitä, että kun edelleen tuo väestötiheys pienenee, niin se antaa tilaa monelle muulle asialle. Se muun muassa mahdollistaa sen, että luonto kuormittuu ihmisen toimista entistä vähemmän, ja se on tietenkin hyvä juttu. Tosin se vähentää myös samalla kontrollia ympäristöstämme, kun on vähän ihmisiä, niin ne jäljelle jäävät voivat huseerata siellä luonnossa enemmän omien halujen, mieltymysten ja erityisesti uskomustensa mukaisesti. Näin tapahtuu tälläkin hetkellä. XXL ei mihinkään Suomesta ole vielä lähtemässä, tämä norjalainen urheiluliikeketju, mutta se tarkoittaa sitä, että jos XXL:n palveluita, erikoistarjouksia jatkossa tarvitsee, pitää niitä lähteä sitten hakemaan kauempaa. Tyhjiötä tietysti täyttävät paikalliset muut alan yritykset. Näin tämä menee. Kiitos, että katselit.